Markus Grönholm ajoi edellisen EK:n kertomansa mukaan kolmivetoisella autolla. Etuperä on nyt vaihdettu ja se siivitti Toyotan kymmenenneksi ajalla 9.15. Toi tehottomuus, että välillä kun kyllä ihan polville, ei voi nostaa pääsi ollenkaan, niin kuin heti ei enää nousu kieltä. Näin totesi Mikael Sundström, joka todellakin tuossa aiemmin aamulla kuunnellessani Erkki Vanhasen juontamaa ralliradioa. Siellä Erkki Vanhanen totesi, että Mikael Sundström kärsii yhtenään autonsa tehon puutteesta ja tuollaista kuolemisesta, koneen kuolemisesta, eli yhtäkkisestä tehon häviämistä, kuten ammattitermillä sanotaan. Ja näin sitten Mikon meno vaisumpaa kuin mitä miehen taidot edellyttävät. En tiedä sitten minkälaisia ovat nämä nykypäivän ralliautoilijat, kun he tuon kilpa-autonsa kaatavat. Tämä mies, Markus Grönholm, suomalainen kuljettaja, joka johtaa tällä hetkellä N-ryhmää SM-sarjassa, sai tähän kilpailuun käyttöönsä täysiverisen A-ryhmän Toyotan Carlos Sainzin yhden aiemmin käyttämistä autoista ja kartanlukijaksi Sundströmin entisen huippukartturi Juha Revon. Tämä autokunta on myöskin tänään kaatanut tämän Toyotansa ja oikeastaan oikealta puolelta puuttuva peili ainakin tähän kuvaruutuun katseltuna on ainoa osa, joka kielii siitä, että autolla olisi jossain sukelleltu ja oikein jopa kaadeltu. Ja ehkä pieniä peilautumia aurinko antaa tuossa kyljessä, että siinä olisi lommoja, mutta hyvin sievästi niin Vatanen kuin Grönholmikin kaatavat, koska lommot ovat äärittömän pieniä. Näinköhän ajotaito myöskin näiden onnettomuuksien osalta on mennyt eteenpäin. Nyt lähempää kyllä huomaa, että lommoa löytyy Markuksen autosta todella paljon. Ja tässä tunnelmia nuorelta, ehkä lupaavalta kuljettajaltamme, jolla on sivulasi puuttuu ja pleksiä availlaan. Tänne oli vähän vaikeampi päästä sisälle. Mistä tää johtuu? Joo, pikku lipsaudut tuolla Päijälässä. Minkälainen tilanne? Joo, se oli oikein hidas semmenen ja mä en sano vaihdetta päälle ja liutti ulos ja se kupsasi kerran. Mutta ei mitään pahempaa. Ei mitään pahempaa. Tuulilasi vaihdettiin ja hakattiin vähän pelteen ulos. Oliko siinä yleisö auttamassa tai sitten suoraan ylös? No ensiksi oli vain yksi ihminen, mutta huudettiin vähän aikaa, niin sitten tuli 10.